Ydinvoimaa tarvitaan lisää, etenkin tähän meidän ilmastonmuutoksen vastaiseen taisteluun. Me tarvitsemme koko sen keinovalikoiman, mitä meillä on käytettävissä, ja ydinvoimalla pystytään tuottamaan suuria määriä energiaa ja korvaamaan fossiilisia polttoaineita yhdessä uusiutuvien energialähteiden kanssa. Tämän lisäksi ydinvoima on luotettavaa ja sen hinta on alhainen ja ennustettava. Ja tämä tekee siitä aika uniikin yhdistelmän. Uusiutuvat energialähteet on kyllä hyvin tärkeä osa meidän energiavalikoimaa, mutta ne eivät yksin riitä. Iso ongelma tässä on se, että uusiutuvat energialähteet pääsääntöisesti on sääriippuvaisia. Niiden tuotanto heittelee tosi rajusti. Suomessa ei hirveästi aurinkoa täällä talvisin näy ja tällöin tarvitaan sitten muita tuotantomuotoja. Tai sitten energian varastointia, johon taas suuressa mittakaavassa onnistuu ainoastaan vesivoimalla. Eli jos kesällä Suomessa tuotetaan auringolla energiaa, niin ei ole oikein olemassa teknologiaa, millä sitä voitaisiin sitten käyttää talvikautena. No, sähkösäästäminen ja energiatehokkuus on toki erittäin tärkeitä, mutta samaan aikaan kun yhteiskunta sähköistyy, öljylämmitys korvautuu maalämmöllä, polttomoottoriautot korvautuu sähköautoilla, me tarvitaan sen takia lisää sitä tuotantokapasiteettia ja meidän pitää varmistua, että se tuotanto on sitten päästötöntä. Ydinvoimalaitoksen käyttäminen on ympäristöystävällistä, koska se ei tuota hiilidioksidia tai kasvihuonekaasupäästöjä. Sen lisäksi jos otetaan huomioon sekä rakentamisen, purkamisen että loppusijoittamisen aiheuttamat päästöt, niin sen elinaikana tuotetaan niin valtava määrä energiaa, että se on erittäin ympäristöystävällinen energiatuotantomuoto.